Hyvää Yrjönpäivää! Roverway-projektia on tehty jo yli 2 vuotta ja Roverwayn päätapahtumaan on aikaa jäljellä enää alle 3 kuukautta. Tässä kohtaa on tehty jo paljon duunia ja haluttaisiin kiittää erityisesti kaikkia niitä henkilöitä Suomen maassa ja miksei Suomen ulkopuolellakin, jotka on tehnyt oman osuutensa Roverwayn edistämiseksi. Yrjönpäivän kunniaksi me haluttaisiin kuitenkin erityisesti kiittää 4 henkilöä heidän panoksestaan projektin eteen, joka on ollut jollain tavalla ikään kuin normaalit odotukset tai vaatimukset ylittävää. Ja muistaa näitä henkilöitä. Ensimmäisenä Annika Rajala. Annika on projektin polkujohtaja, eli Annika vastaa kaikista polkuihin ja heimoihin liittyvistä asioista oman tiiminsä kanssa. Siinä roolissa Annika on vastannut muun muassa sellaisista kokonaisuuksista kuin heimonjohtajien rekrytointi ja osallistujien sijoittaminen näihin heimoihin. Ne on ollut isoja duuneja molemmat ja Annika on johtanut ne tinkimättömällä, pitkäjänteisyydellä ja ahkeruudella läpi. Hienoa työtä, Annika. Toisena Inkeri Huiskala. Inkeri on projektin polkukasvatuspäällikkö. Polkukasvatuspäällikkö siis tukee polkutiimiä kaiken kasvatuksellisen ja ohjelmallisen sisällön suhteen sen osalta, mitä tapahtuu poluissa polkujen aikana. Sen lisäksi Inkeri on ollut erittäin keskeisessä roolissa muutamissa tämmöisissä erityistehtävissä, muun muassa ollut auttamassa meitä osallistujien terveydentilan kartoittamisessa ja ollut mukana ehkä jopa johtavana henkilönä tekemässä tapahtuman sääntöjä, mitkä ohjaa toimintaa. Erityispojot Inkerille tästä. Seuraava ansioitunut. Taimi Kuuluvainen. Taimi on viestinnän mestari, joka vastaa heimojohtajille suunnatusta viestinnästä. Tässä roolissa Taimin hommiin kuuluu muun muassa Pysy kartalla -uutiskirjeen laatiminen. Ja Taimin Pysy kartalla -uutiskirje ja muu heimonjohtajille suunnattu viestintä on havaittu laadultaan poikkeuksellisen hyväksi. Tästä syystä haluamme erityisesti kiittää Taimia hyvin tehdystä duunista. Ja viimeisenä, mutta ei lainkaan vähäisempänä, heimonjohtaja Jan Schulte-Tigges. Kaikki heimonjohtajat tekee äärimmäisen tärkeää duunia, mutta Jan on erottunut muutamalla asialla. Sen lisäksi, että hän on suunnitellut polkunsa sisältöä elämykselliseksi ja kasvattavaksi ja pitänyt hyvää yhteyttä näihin osallistujiin, niin Jan on auttanut meitä erittäin tärkeissä jutussa, projektin kuvituksessa. Niinpä kaikki ne liput ja laput ja kyltit, mitä tuutte näkemään leirillä, avajaisissa, poluilla, niiden graafinen ilme on aika pitkälti Jaanin kynästä. Kiitos siis tästä erityisestä palveluksesta. Ja muistaaksemme näiden 4 ansioituneen erityistä panostusta haluamme lähettää heille erikoispainos Roverway suklaalevyt. Nämä tulevat postissa. Eivät ehkä ihan Yrjönpäiväksi, mutta lähiaikoina kuitenkin. Lopuksi, vaikka tässä palkittiin 4 erityisen ansioitunutta, kiitos kaikille tekijöille. Vielä on hiukan matkaa maaliin. Nyt on se aika projektista, jolloin pistetään edelleen uutta vaihdetta silmään ja varmistetaan, että Roverwaystä kesän 2012 kansainvälisimmästä partiotapahtumasta Suomessa tulee kaikkien aikojen ikimuistoisin ja parhaiten järjestetty tapahtuma Suomessa koskaan. Nyt hommiin!